merkkejä ja sitten tiedät tällaisen tutun perinteisen kaavan, eli ongelmia merkki, joo. No mikäs on sitten se alasmerkki, kun aletaan kaataa? Jaa, alaspäin näyttää sekin, eikö se OK viisi? No ei, OK ja sitten alaspäin. 5 alaspäin. Niin, 5 pisteen alaspäin. Pitäisikö vähän starttaa tässä? Otetaan nyt pikku alkumaistiaiset ja No niin Heikki, ollaanko me OK? Näytät sitten alas kun mennään. No niin, mennään vähän. Helppo. Siinä meni jo kerralla enemmän mitä Marko vei. Niin. Hyvä. Vielä OK. Ei, halt, stop. Kuplii. Loputtaa. Hyvä. No niin, 5, 4, 3, 2, 1 lähtee nyt. No. Se on jos häjy, kun se pitää niellä sen, niin se pystyt hengittämään. Hyvin menee. Ei mitään hätää. Juo nyt vaan. No niin. En mä kaada lisää mitään. Hyvin menee. Mä oon Leo, mä... Ei näy. Joku special Tuttu ääni. Tuomari näyttää, Otila näyttää. Voi, vilkkuko vihreä vai punainen valo nyt? Hetkinen. Aha, no niin Hessu, mutta kun lähdetään sitten tällä toisella satsilla tästä. Hetkinen. Menee. Annahan Eeku saada. Menee. Joo, halt. Ei mitään. Kyllähän kova kaveri, täytyy myöntää. Heikki on kouluttanut. Ei mitään antaa palahtaa. Mahtavaa, kun ei viinaa tuhlata lainkaan. Tää on kaikki jo. Joo. Ei tule mitään hätää. Ei syles saatana. Helvetti hienosti vetää. Hetkinen. Kuulostaa pikkusen puhalluksen ääniä. Mitäs Special? Seuraavana tulee Heikki Special. Tää on lyhyt, mutta tää ei ytimekäs. Tää on vähän niinku se Deep Diver. Niin. Vähän niinku 40 speciality nyt. Ollaan valmiita. 40 maksoi iso. Ai jäätävä sitten. No niin, näytä alaspäin kun mennään. No nyt vedetään vähän matkaa alaspäin. Tämmösellä. Ui. Nyt on jäätävä. Nyt on karmeeta. Ui. Menee. Vaikka väkisi. Nyt vedetään sinne. Molemmat on ihan kauhean. Et sinä haluais haikalla mitä se on. Hyvä appiukko. Kyllä, appiukko vetää. Vetää. Hyvä. No niin, ja vedetään. Pitäisköhän mä oikein yksi tulla lisää? Ei todellakaan. Heikki loput, se oli No, siinä. viimeinen. Juo, anna palaa, viimeiset menee. Ei vittu uskomaton kaveri. Uskomaton kaveri. Ehkä pikku uploadien paikka kuunnella. Ei! Eikä pisaraakaan yli, ei mistään pisaraa hei. Oli kyllä varmaan paras suoritus. Täytyy myöntää meikällä ylpeisesti. Ei ne meni hieno suoritus, eikä mene massi otsalla.